Vaikeinta on ollut kyllä aikataulussa pysyminen. Jes! Saa vihdoinkin palautettua tää tehtävä. Niinpä. Minä valitsin väyläopinnot, koska se yhdistää ammattiopiston viimeisen vuoteni ja ammattikorkeakoulun ensimmäisen vuoden 1 opiskeluvuodeksi, ilman lisää lastia. Väylän kautta pääsin kätevästi ammattikorkeakouluun ja sitä kautta sitten alan vaihtoon sellaiselle alalle, missä tarvitaan pitkäjänteisyyttä. Ja sitä multa löytyy. Kyllä onni on, sen onnen kätkiköön. Poikki! Poikki! Ja eipähän Joensuulaisena tarvitse odottaa Outokummun bussia.